tulevaisuudessa ihmisillä niin kaikkialla maailmassa, niin kehittyneissä maissa kuin kolmannessakin maailmassa tulee olemaan mobiileja päätelaitteita, ihmisillä tulee olemaan käytännössä jonkinasteinen tietokone taskussaan, ihmiset tulevat olemaan kiinni internetissä. Meidän kannalta hyvin kiintoisia asioita on juuri se, että kun esimerkiksi Afrikka ja muut alueet, jotka on hyvin vähäisesti tällä hetkellä kiinni internetissä, kun ne tulevat internetin piiriin, niin mitä näillä ihmisillä on tarjottavana. Niin siis crowdsourcingissa viime kädessä kysymys siitä, että käytetään suurten massojen ihmiset, jotka tuolla on, niin hyödynnetään heitä jollakin tavalla, heidän kykyään tai osaamistaan. Siis siitä crowdsourcingia on tehty vuodesta kivi ja kypärä, eli voidaan ajatella vaikka Oxford English Dictionary, niin siitä niin kuin ensimmäinen versio kasattiin sillä lailla, että Englannin kansalaisille heitä pyydettiin lähettämään sanoja ja sanojen merkitysehdotuksia postitse. Ja niitä sitten kerättiin kymmeniä tuhansia, satoja tuhansia, ja silloin suuri ihmisjoukko osallistui yhdessä tuotti tämän ensimmäisen sanakirjan, ja sitten ehkä niin kuin tunnetuin tällä hetkellä esimerkki tästä on Wikipedia. Mutta crowdsourcing on viime aikoina alettu käyttämään hyvinkin moninaisia eri tarkoituksia. Nykyään pystyy ostamaan kaikenlaista työtä, vaikka design-työtä, ohjelmointityötä, muuta suurilta väkijoukoilta. Ennen kaikkea niin, että sä et itse työn ostajana, sä et ole niinkään kiinnostunut siitä, että kuka sen suorittaa, vaan siihen rakennetaan infrastruktuuri ja niin turvatut maksuvälineet ja muuta sitä varten, että voit luottaa, että saat laadukasta jälkeä. Eikä kaikkein tärkein trendi, mitä nyt on viimeiset muutaman vuoden ajan tapahtunut ja nyt koko ajan jatkuvasti tapahtuu, on se, että verkko rakentuu ihmisten ympärille ja toivon mukaan hyvin pitkälti ihmisten. Ja nämä palveluita rakennetaan hyvin pitkälle ihmisten ehdoilla ja me tullaan näkemään ihan käsittämättömiä asioita lähivuosina tämän takia, koska tämä ihminen on hyvin sosiaalinen eläin ja sosiaalinen olento ja meidän maailma niin kuin monellakin tapaa mullistuu siinä, että pystymme tavoittamaan toisiamme aivan eri lailla kuin aikaisemmin. Verkon kehityssuunta on se on vain yhteen suuntaan, paluuta ei ole.